pelaamisen maailmaan. Kappale tulee Italiasta alun perin. Eero Raittisen käsissä tästä tuli Uhkapeluri. Olkaa hyvä. Vaikka loppuukin alan uudelleen, sua vastaan hän pelaan mielellään. Uhkapelimme huimimpaan, mä en kyllästy milloinkaan. Panos elämää kuolemaan, on se rakkaus jonka saa. On pelaajia kaksi pelintään, toisiamme vuoroin siirrellään. Joka hetki säännöt muutetaan, voitolla ei liene kumpikaan. Vaikka loppuukin alan uudelleen. La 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 la. Sua vastaan näin pelaan mielelläni. Peli meidät saa nauramaan ja se itkuu päälle maan. Peli meille on tärkeää, elämä ei jos päättytään. On pelaajia kaksi pelintään, toisiamme vuoroin siirrellään. Joka hetki säännöt muutetaan, voitolla ei liene kumpikaan. Vaikka loppuukin alan uudelleen. La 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 la. Sua vastaan näin pelaan mielelläni. La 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 la. Sua vastaan näin pelaan mielelläni. Sua vastaan näin pelaan mielelläni. Kiitos!